Tuossa Kaislikon reunassa kävi vähän aikaa sitten aika iso hauki molskautti tuossa, niin kokeilla, että olisiko se vielä siinä. Niinhän se otti kiinni. Ei tää niin iso ollutkaan kuin mä luulin se olevan. Sinne lähti. Jopa tämmöstä kalastusmuotoa tullut vielä kokeiltua. Se olisi isompi, niin se saattaisi vähän viiä tätä suppilaa.